Joo. Huomenta, ihmiset. Runo, tulee! Juokse! Meillä on kiire! Tule! Tule, tule! Noni! Sitähän on nyt paljon kyselty kanssa, että missä minä olen, onko minä töissä ja blää blää blää, niin oonhan minä töissä, mutta minun ei tarvi sillä jatkuvaa olla, koska minä tien päivystän pääasiassa. Elikkä minun tarvii silloin mennä aina paikalle, kun puhelin soi. Ja välillä tarvii käydä niin nurmikota leikkoamassa, mutta ei tarvii niinku koko ajan paikalla olla. Ja palaakkoa suapi ihan samalla lailla niinku mistä muustakin normaali työstä. Tullaan siihen sitten semmonen lisää päivystäni tiettyjä lisiäkki. Toinen yllinen kysymys nyt mitä kysellä, niin on just että kaloja, että mitä kaloja pitää ottaa ja miksi minä en ota kaikkia ja blää blää blää, niin siinä on semmonen, että minä otan aina vaan sen verran, mitä minä tarvitsen. En minä yli tarpeet ota, että jos minä jokkasen haapin kantaisin tuota pakastimeen, mitä mulla on, niin se on hyvin äkkiä pakastin tään. Minä en niin kuin yli kalasta, että aina se silloin kun tarvii, otan kuhia. No kuhia minä otan, että tuoreelta varsinkin, jos minä isompia sua, niin silloin minä savustan ne. Samaan tien. Mutta haakkeen otan sen mukaan mitä tarvin. Tai sitten jos niin kuin tuossa edellisellä videolla näki, kun se yksi haaki niin imasi koko frogin suuhun, niin sillä on niin pahasti peräpiästä se koukku siellä niin syvällä turvassa, että sitä kun irrotti, niin se otti niin paljon damaakkeja kyllä siinä, että sen minä joudun ottamaan sen mukaan. Että aina sen mukaan, että silloin en laske takaisin, jos se kala siitä saa ottaa niin paljon osumata, että se ei tule selviämään. Ja näin nikkeästi.